iso Petri. Kyllä. Mitä liikaa? Reeniä, Horo. Reeniä nyt! Täällä olis tämmönen kiimainen vittu koira. Porno bulldogi. Kiinnostaisko? Olisko mitään? Mä laitan noin magneettiaanturat pyöriin nyt. Te ootte täällä. Pitää sanoa pari settiä, tiiäksä? Minäkö pillumagneetti? Niin arvaa. Säkö mukaan neitsyt? No. Niin varmaa. En ole selibaatissa. Ja muuten tällä kertaa ei ole puhe mistä puute. Jos et ymmärrä, ole ymmärtämättä. Mä haluun nussia, en halata enkä pitää sun kättä. Aina vittu munatanassa. Muuten alasti reikä, paita nussin aina sukat jalassa. Äläkä luule, että nukut hotellissa hellissä. Panen sua vaikka selviämisellissä. Jos Petri M:n vierasta yöllä pakenee, on kolme vaihtoehtoa A, B ja C. A. Menin paskalle tai kuselle. B. Menin vain jääkaapille. C. Ei oo sulle enää mitään asiaa ja lähdin magnetoimaan uutta pimppirasiaa. Mä oon pillumagneetti. Sä oot mun seksilelu, mä oon sun seksikalu. Mä oon pillumagneetti. Mä tiedän et sä haluut, mä tiedän et sä haluut. Mä oon pillumagneetti. Sä oot mun seksilelu, mä oon sun seksikalu. Mä oon pillumagneetti. Mä tiedän et sä haluut, mä tiedän et sä haluut. Ämmät ei saa rahaa, vaan pillumagneettitaikaa. Ämmät ei tuhlaa multa muuta kuin aikaa. Brasilialainen mahaus, en innostu muusta. On kyllästynyt sylkeen, pillukarvat suusta. Vaan sut tuleen, mulla on sun pesä suussa. Saan sut hikiseks niinku kainalot kesäkuussa. Kiimainen koira, kovan nännin imiä. Aletaan hommi! Mä oon pillumagneetti. Sä oot mun seksilelu, mä oon sun seksikalu. Mä oon pillumagneetti. Mä tiedän et sä haluut, mä tiedän et sä haluut. Mä oon pillumagneetti. Sä oot mun seksilelu, mä oon sun seksikalu. Mä oon pillumagneetti. Mä tiedän et sä haluut, mä tiedän et sä haluut. Revaa, pesää, tuheroo, hillaviivaa. Tussuu, vipsaa, ei koskaan saa liikaa. Mä haluun nähdä sun jalat, 10 yli 2. Ei pelkästään sängyssä, pistetään paremmaks. Matolla, katolla, ulkona, joka säällä. Autossa sun töissä, pesukoneen päällä. Keittiössä, parvekkeella, mennään rappualla. Lentokoneessa, suihkussa ja nyt mennään saunaan. Nussin mua, mutta jos oot Susanna Kuronen, teen susta kirjan, kosto on sulonen. Jos Petri M:n vierestä yöllä pakenee, on kolme vaihtoehtoa, A, B ja C. A. Menin paskalle tai kuselle. B. Menin vain jääkaapille. C. Ei ole sulle enää mitään asiaa ja lähdin magnetoimaan uutta pippirasiaa. Mä oon pillumagneetti. Sä oot mun seksilelu, mä oon sun seksikalu. Mä oon pillumagneetti. Mä tiedän et sä haluut, mä tiedän et sä haluut. Mä oon pillumagneetti. Sä oot mun seksilelu, mä oon sun seksikalu. Mä oon pillumagneetti. Mä tiedän et sä haluut, mä tiedän et sä haluut. Mä tiedän et sä haluut, mä tiedän et sä haluut. Mä tiedän et sä haluut. Tämä nyt stressaa. Kuka sä oot? No ei. Häh? Mitä sä nyt luulet? Mä aina reenata voidaan. Kai salmakaan iske saatana kahta kertaa samaan paikkaan. Niin, mutta kyllä reenata voidaan. Kato reeniä, Horo, reeniä. Älä käsitä väärin. Niin nopeesti kun mä sain sut, niin nopeesti mä myös jätän sut. Tää oli vaan pillumagneetti hommia, kato. Ää.